Joo, eli hyvää huomenta munkin puolesta. Mä oon Honkasen Reetta Valvirasta. Ja jos tupakkalailla on syntymäpäivät, niin tuntuu olemaan sitten mullakin, koska mulla tulee ensi vuonna 10 vuotta tämän tupakkalain parissa täyteen. Ja on tässä tullut vuosien aikana nähtyy aika monet uudistukset jo, että toki ei kokonaisuudistusta, että nyt vasta sitten päästään sen kanssa, tai ollaan päästy sen kanssa jumppaamaan. No mä en nyt yksityiskohtaisesti tukemään tässä kommenttipuheenvuorossa läpi kaikkia niitä asioita, mitä Meri ja Laura tuossa aikaisemmin kävi, mutta ajattelin, että tuon valvovan viranomaisen näkökannalta ne kaikista tärkeimmät seikat tässä uudesta tupakkalaista esiin. Ja sitten ihan tuossa lopussa niin suuntaan vähän katseita jo tulevaankin. Eli kuten Meri jo tuossa totesi, niin tupakkalain soveltamisala laajeni merkittävästi uuden tupakkalain myötä, ja tämä on ehkä valvovien viranomaisten kannalta se tärkein seikka koko uudessa tupakkalaissa. Tuossa on nyt listattuna kaikki ne tuotteet, joita uusi tupakkalaki koskee, ja siitä näkee, että vaikka varmaan moni on sen tajunnut jo tässä, kun lakia valmisteltiin, että tämä uusi laki tulee koskemaan näin laajaa skaalaa erilaisia tuotteita, niin sen merkitys on varmasti ollut semmoinen, mitä ei välttämättä oikein kukaan ole vielä kuitenkaan ymmärtänyt, koska käytännössä sillä tulee olemaan ja sillä on jo ollut lähinnä ainakin niin kuin valvovan viranomaisen kannalta niin iso merkitys. Ja esimerkkinä nyt voidaan tuoda esille nämä ilmoitukset, joita Valviralle tehdään näistä tuotteista ennen kuin ne tulee markkinoille tai näiden vanhojen tuotteiden osalta jo sitten ne on ollut jo markkinoilla, kun se ilmoitus niistä tehdään. Mutta niiden lukumääriä, jos katsotaan, mä eilen kävin katsomassa, että kuinka paljon näitä ilmoituksia on tehty ja perinteisten tupakkatuotteiden osalta sisältää myös nämä kasviperäiset poltettavaksi tarkoitetut tuotteet, niin se lukumäärä oli 1500. Ja sitten kun puhutaan noista sähkösavukelaitteista ja niissä käytettävissä nesteistä, niin lukumäärä oli yli 4000. Ja näitä ilmoituksia siis tulee jatkuvasti lisää, eli tämä on nyt vain eilisen tilanne. Eli lukumäärä on huomattavasti suurempi näiden jälkimmäisten tuotteiden osalta. Ja ne lukumäärät antaa sitten osviittaa siitä, että kyse on määrällisesti aivan erilaisesta asiasta, mutta sen lisäksi, että on määrällisesti aivan eri asia, niin jos huomioidaan se, että kuinka erilaisia nämä tuotteet itse asiassa ovat, niin jos ajatellaan esimerkiksi sähkösavukelaitteiden teknisiä ominaisuuksia, niin varmasti kaikki ymmärtävät, että se valvonta vaatii aika laajaa osaamista vielä, jos verrataan aiemman tupakkalain vaatimuksiin. No, soveltamisalan laajenemisen myötä niin myös viranomaisten toimiala laajeni huomattavasti. Ja kuten mä yritin tuossa äsken esimerkkeissä alleviivata, niin tämä edellyttää myös valvovilta viranomaisilta aivan erilaista osaamista mitä aiemmin. No sitten jos mennään näihin haasteisiin, ja kuten tuolta Laura ja Merinkin esityksestä nähtiin, niin lain valmistelun aikataulu oli erittäin tiukka, ja niin se on sitten tässä toimeenpanossakin, että nämä aikataulut ovat olleet niin viranomaisen kuin toiminnanharjoittajien näkökannalta niin hyvin haasteellisia. No se, että laki on jo voimassa, niin se ei ole meidän näkökulmasta helpottanut tätä asiaa vielä. Meillä on nämä siirtymäajat, jotka tupakkalakiin on säädetty. Ja sitten toisaalta myös se, että lainsäädäntöä laaditaan tälläkin hetkellä, kuten tuolla kävi ilmi, niin eduskunnassa on tälläkin hetkellä tupakkalain muutosta koskeva hallituksen esittely käsittelyssä. Tiukat aikataulut on ollut haasteellisia etenkin niiden tuotteiden osalta, joita ei tupakkalaissa aiemmin ollut ja jotka oli lähestulkoon täysin vapaita sääntelystä aiemmin. Jos me mietitään tätä perinteistä tupakkateollisuutta, niin siellä tähän tiukkaan sääntelyyn on totuttu ja näiden teollisuuden kanssa on jumpattu jo vuosia. Se sääntely on edennyt aina asteittain eteenpäin ja on ollut aikaa tietyllä tapaa totuttautua siihen uuteen tai tiukkaan sääntelyyn. Nyt tämän uuden lain voimaan tultua, niin uutena tupakkalain piirin tulleiden tuotteiden osalta toiminnanharjoittajien ja valvovien viranomaisia on pitänyt omaksua nämä säännökset ihan muutamissa kuukausissa. Ja
tietenkin siis niin vanhat säännökset tietyllä tapaa, mutta myös nämä täysin uudet yksityiskohtaiset säännökset. Ja tämä edellyttää molemmilta osapuolilta, niin valvovilta viranomaisilta kuin toiminnanharjoittajilta joustoa, jotta vältyttäisiin konflikteilta. Mutta kuten Merikin tuossa totesi, että ihan ilman konflikteja ei olla tässäkään tilanteessa selvitty. Että, ja varmaan olette julkisuudestakin saanut siitä jo lukea, että tilanne on meillä päällä tämän uuden lain toimeenpanon kanssa. Ja itse asiassa uskon kyllä, että tämä ei välttämättä ole ainut. Että meillä on seuraavia varmasti vielä tuloillaan. Toivottavasti pystytään torppaamaan niitä. Yksi esimerkki tästä ehkä voitaisiin vielä sanoa, että Meri totesi, että ne nikotiininesteet pitäisi tulla kauppoihin vasta tammikuussa, niin kyllä niitä siellä jo on ollut. Et siitä jo näkee, että toiminnanharjoittajat ei ole oikeasti ymmärtänyt sitä, että mitä tämä sääntely tarkoittaa ja mitä heiltä odotetaan. No sitten, kuten monesti valvonnan osalta on, niin valvonnan resurssit myös tupakkalain osalta on erittäin rajalliset. Ja tästä johtuen niin valvonnan on perustuttava tiukkaan riskinarviointiin ja priorisointiin. Ja valvontaresurssien oikea kohdentaminen tämän uuden lain myötä on entistä tärkeämmässä asemassa. Samoin näiden valvovien viranomaisten välinen yhteistyö on yhtä lailla korostetussa asemassa. Eli Elina, kun tuossa toi esille, että EPT-lain osalta niin on tärkeää tämä yhteistyö, niin se on tärkeää tämän tupakkalain valvonnankin osalta. Sitä valvontaresurssia on osattava kohdentaa täsmälleen oikeisiin asioihin, jotta me voidaan olla uskottavia valvojia. Jos mennään näihin lähitulevaisuuden haasteisiin, niin sitten toi tupakointikiellon määrääminen asuinyhteisöön, eli tämä tupakkalain 79 pykälä, josta Laura puhui, että on hyvin odotettu monella taholla, niin se tulee voimaan vuodenvaihteessa. Ja meihinkin kohdistetaan suuria odotuksia nimenomaan tämän ohjeistuksen osalta. Aikataulut on jälleen kerran tämä suuri haaste tässäkin asiassa, eli ohjeistuksen pitäisi olla jo valmiina vuodenvaihteessa, mutta lainsäädäntökin on tällä hetkellä vielä sen osalta kesken, joten ohjeistuksen laatiminen on sinällään melko haastavaa. No sitten kaiken kukkuraksi meillä on tämä hallintouudistus, josta Elinakin mainitsi. Ja se tietenkin luo epävarmuutta valvonnan kentälle. Eli tupakkalain valvonta paikallisella tasolla on kunnilta siirtymässä maakuntien tasolle. Sinällään en usko, että se tuo niin isoa muutosta. Meillä on jo nyt ympäristöterveydenhuollossa olemassa nämä valvontayksiköt ja on totuttu tämmöiseen hieman alueellisempaan valvontaan. Mutta sitten tämä tupakkalain ohjaus, joka meillä täällä Valvirassa on, niin sehän on tällä hetkellä vielä yksi suuri kysymysmerkki, että missä me jatkossa ollaan. Ja se tietysti luo epävarmuutta. No sitten jos mennään noihin jatkotoimenpiteisiin. Haasteita on paljon, mutta jos nyt katsotaan sinne tulevaisuuteen päin, mitä siellä jatkossa sitten pitäisi tehdä. Tupakkalaki elää jatkuvassa muutoksessa ja kovin pitkään ei voida paikoillaan olla. Ja nämä seuraavat vaiheet on varmaan aika monelle, ainakin nämä muutamat, mitä tuossa on maininnut, niin melko selviä. Plain package, eli nämä yhdenmukaiset vähittäismyyntipakkaukset. Jo nyt useissa Euroopan maissa on aloitettu toimenpiteitä siihen, että säädettäisiin plain package-säätelyä. Näin ollen ne on askeleen Suomea edellä. Jos me ajatellaan tupakkalain tavoitetta, niin on selvää, että Suomen on seurattava tässä mukana. Ja ehkä me voidaan viedä tämä asia samalla kertaa yhtä askelta pidemmälle ja ulottaa tämä plain package-säätely samalla näihin sähkösavukkelaitteisiin ja niissä käytettäviin nesteisiin. No sitten jos ajatellaan tupakointikieltoja ja rajoituksia, niin niidenkin osalta on mentävä eteenpäin ja käytännössä tämä tarkoittaisi tupakointitilojen kieltämistä niin ravintoloissa kuin muissakin työpaikoissa. Että nyt tässä uudessa tupakkalaissa tuotiin tiettyjä tiukennuksia, mutta seuraava askel olisi kieltää ne kokonaan. Ja toinen seikka on sitten tämä tupakointikieltojen laajeneminen laajemmalle yksityiselämään, jolla tarkoitan nimenomaan sitä, että parveketupakointikielto tulisi suoraan lainsäädännöstä, eli ei hukattaisi niitä vähiä valvonnassa olevia resursseja siihen hakemusten käsittelyvaiheeseen. Mutta tässä mun kommentit.
edellisiin puheenvuoroihin. Kiitos. Kiitos. Taas me seisotaan ja taputetaan. Aikataulu on tiukka. Samalla kun käytte istumaan vielä hetkeksi, niin vaikka ollaan pikkusen aikataulussa haasteita, niin muutama yksittäinen kysymys. Puhujat, sessio on aivan loistava kokonaisuus, jos te jäätte vaikka ylös, mutta onko jotain kommentoitavaa, kysyttävää? Ole hyvä. Maarit Pirtola, Helsingin yliopisto. Mä olin tutkijana, mutta nyt mä hyppäsin taloyhtiön hallituksen rooliin. Ja kiitos kaikille ihan valtavasti. Itse asiassa mä tuumasin, että vau, pääsen edistämään tupakoimatonta taloyhtiötä tässä 1.1.2017. Huoli on siinä, että ymmärsinkö mä nyt oikein, että tässä ei tule mitään sanktioita, jos naapuri vaan jatkaa siellä parvekkeella tai takapihalla, vai oliko siinä ajatus, että jotakin kättä pidempääkin löytyy? Mä voin vastata, mutta jos haluat sitten lisätä, niin käytännössähän siellä on kunnalla mahdollisuus käyttää uhkasakkoa, jos sitä kieltoa rikotaan, mutta siis se, että siinä tilanteessa, tai se on, sanoin, että käytännössä sitä voidaan käyttää, mutta käytännössä se on myös hyvin hankalaa käyttää, että tähän tilanteeseen päästäisiin. Ja tätä asiaa nyt tietenkin mietitään yhdessä muiden tahojen, kun me ollaan tätä ohjeistusta laatimassa Kuntaliiton, Kiinteistöliiton ja Isännöintiliiton kanssa, että mitä kaikkea sieltä sitten löytyisi sieltä lainsäädännöstä, mitä työvälineitä tähän löytyisi. Haluatko sä? Sinikka Krokerus ja minä halutaan Reetta-Maija Luhta kysyä täältä sairaanhoitopiirien puolesta, että koska oltaisiin kypsiä lisäämään savuton tupakointikielto sairaalan alueelle. Se helpottaisi sitä savuhaitan pienentämistä siellä sairaalan alueella ja edistäisi sitä nikotiinikorvaushoidon tarjoamista potilaille. Me ollaan sitä esitetty aikaisemmin, mutta se ei mennyt vielä läpi silloin. Joo, no nämä on varmaan niitä tulevaisuuden haasteita, näitä tupakointitiloja, tupakoimattomien tilojen, sisätilojen ja ulkotilojen laajentamista. Että tämä on varmaan se suunta, mihin ollaan menossa. Kyllä, se jäi vielä uupumaan ja kyllä tässä edelleen on tekemistä, vaikka me nyt kehuttiin, että hyvä tupakkalaki, mutta kyllä näitä pointteja on edelleen, mutta antakaa tulla vaan. Yksi kysymys sallitaan ja katseen suuntaisin tänne. Joo, Kristina Patja tuolta perusterveydenhuollosta. Mä oon seurannut tätä tietysti tupakkajuttua aika kauan. Nyt itse asiassa on tuolta on korvaushoito, eli huumausainehoitoja tässä pari vuotta ollut niin kuin vastuullisena. Ja siellähän itse asiassa tämä muuntohuumeasiahan on ollut tietyllä tavalla tosi pitkään keskustelussa. Ja itse asiassa niin kuin on miettinyt tässä, että me koko ajan mietitään, että mitä lisäaineita me kielletään, niin oikeastaan meidän pitäisi ehkä kääntää tämä ideologia toisinpäin, mitä me ylipäänsä sallitaan. Että jos me oikeasti lähdetään sitten tälle niin kuin haittojen vähentämiselle tielle, että meillähän on kuitenkin sieltä malleja, meillä on niin kuin polttoaineiden säätelystä ja muilta malleja. Että meidän täytyy ehkä itse asiassa tehdä pieni paradigman muutos tässä jossain vaiheessa. Ja kysynkin Meri, että kuinka kaukana se oikein olisi? No joo, tästä on ollut keskustelu siis näistä tämmöisistä positiivilistoista niin sanotusti, että et sanottaisiin vaan ne, että mitä sallitaan. Ollaan varmaan siihen päin menossa, koska koko ajan se pienenee ja pienenee, niin se on helpompi kääntää niin päin, että mikä on sallittua kuin että mikä on kiellettyä. Et ihan hyvä ajatus. En osaa sanoa, milloin tämä tulee, mutta tätä kohti kyllä voisi mennä. Joo, kiitos. Mä lisäisin vielä tuohon kommenttiin, että oikeastaan tupakointikieltolistalaissa on semmoinen, minkä voisin nähdä menevän tuohon suuntaan. Että nyt kun siellä on jo aika kattavasti, missä tupakointi on kielletty, niin se olisi helppo jossain vaiheessa kääntää siihen muotoon, että tupakointi on sallittu ja sitten siellä olisi muutama paikka mainittu. Mun on pakko sanoa, kun muuntohuumeet tuli puheeksi, että tupakkalaissa tuommoinen varmaan toimii tuommoinen, mutta sitten taas kun me puhutaan näistä uusista huumausaineista, niin silloin me kielletään niitä yksi aine kerrallaan, koska ihmisten tulee tietää, mikä on sallittua ja mikä on kiellettyä. Se on meidän perustuslaissa kuitenkin semmoinen kattava periaate. Että toi on vielä helppoa sanoa, että nämä asiat on sallittuja, mutta sitten kun mennään sinne muuntohuumepuolelle, niin sitten meidän pitää olla tarkempia siinä. Me ei voida niitä aineita vaan sanoa, että ne on vaan kaikki kielletty, mitkä ei ole sallittu. Kiitos puhujille. Jatkamme tiukan aikataulun vuoksi. Säästäkää kysymyksiä, niille voi tulla myöhemmin tilaisuus.